hevosmiehet ovat tunnetusti leukavia kavereita. Oli sitten kysymys tavallisesta kyntöhevosesta tai juoksijasta. No niin, tässäkin tapauksessa pari hevosmiestä kehui hevostaan, niin mahdottomasti entistä hevostaan. Ja toinen sanoi, että siinä oli niin viisas hevonen, se Tamma, että kerrankin minä satuin sitten kärryllä tullessani kaatumaan jukulauta semmoista pahasta sillan rummusta ojaa. Minä menin sinne, että vetinen oja mätkähti ja satutin jalkani vielä niin halvatusti, ei se nyt ihan eri poikki mennyt, mutta kyllä se murtui ja minä makasin voimattomana siellä ojan pohjalla. Niin kuvittele, kun tämä minun hevoseni, älä yritä tuollaisia satuja kertoa, sanoi toinen hevosmies. Nyt sä tietysti yrität kertoa mulle semmoista juttua, että se hevonen muka nosti sun takaisin tähän kärryille ja vei sun kotio. Ei tässä sillä tavalla käynyt. Mutta tämä oli katsos niin viisas hevonen, että se veti ensi hampaillaan minut pois sieltä vetisestä ojasta ja asetti siihen puuta vasten nojalle. Sitten se otti tuota pullon sieltä rattailta ja antoi minulle siitä hyvät huikat ja sitten vielä kaula liinalla sitoi noin sen mun jalkani. Ja sitten se lähti täyttä laukkaa kuule kirkolle ja kun se tuli takasi, niin sillä oli lääkäri mukana. Ja vasta tässä se teki ensimmäisen erehdyksen, kuvittele, se oli tuonut eläinlääkärin. Eläinlääkäreistä nimenomaan on lukemattomia kaskuja. Tämä tarina kertoo kuitenkin erästä automiehestä, joka oli ajanut kohti kirkon kylää sellaista vauhtia, että erässä hyvässä kurvissa soratiellä auto suistui tieltä. Ja mies mätkähti auton alle ja henki toreissaan kuljetettiin sieltä sitten lääkäriasemalle. Mutta kuinka ollakaan, niin se olikin sattumalta eläinlääkärikeskus. Ja tohtori siinä sitten tarkastelee potilasta ja sanoo, että tässä täytyy nyt nopeasti tehdä jotain, vain pikaisesti ensi apua, että te olette väärässä paikassa. Teidän pitää mennä tuonne terveyskeskukseen. Minä olen nimittäin eläinlääkäri. Tähän sanoi onneton automies viimeisellä voimilla. Ei, kyllä minä olen aivan oikeassa paikassa. Tänne juuri minä kuulun, sillä aasihan minä olen, kun yritin semmoisella autorämällä ajaa 150. Kerron saman tien omin sanoin, kuinka eräs johtaja Hinkka autolla ajellessaan Korpilahdella sai jonkinlaisen moottorivian autoonsa, joten se pysähtyi keskelle semmoista synkkää salotaivalta. No, meidän ystävämme Hinkka ei ollut suinkaan ensimmäistä kertaa autoa kyydissä. Hän odotteli siinä aikansa auton vieressä, että sattuisiko joku tulemaan, joka hinaisi hänet siitä kirkolle. Mutta kun ei ketään kuulunut, ei liioin ainoatakaan ohikulkijaa muutenkaan, hän lähti kävelemään maantietä pitkin. Aikansa siinä tallusteltuaan hän totesi, että eräästä talosta näkyi valo ja hän meni sinne sisään ja selosti tapahtuman ja pyysi saada yösijan. Talossa oli nuori, aika hauskan näköinen emäntä kotosalla ja hän sanoi, että ikävä kyllä, ei hän oikein mielellään ottaisi vierasta yöksi, kun heillä on tässä vain tämmöinen hellahuone, pienet tilat. No ei se mitään, kyllä minä tyydyn tähän ja aamulla jatkan sitten matkaa, sanoi Hinkka. Ja sitä paitsi, sanoi talon emäntä, sitä paitsi minä olen yksin kotona, mieheni on poissa. Ja ei ole kuin yksi sänkykään. Nyt Hinkka sanoi, että voitte luottaa minuun. Minä olen rotari ja kunnollinen mies. Jos minä saan nukkua isännän puolella teidän vieressänne, takaan, että teille ei tapahdu mitään. Jaa, no niin, no, jos sitten koitettas, sanoi emäntä. Ja niin yö kului rauhallisesti, mitään ei sen kummempaa todella tapahtunut. Aamulla siinä maksaessaan yösiasta muutamaa kymppiä, Hinkka huomasi pihamaalla 5 kanaa ja 5 kukkoa, jotka siinä kuoputtelivat jyväsiä ja toukkia. Hän sanoi sitten emännälle, että onpas se aika hullua, kun teillä on yhtä monta kanaa kuin kukkoakin, että eikö nyt yksi kukko pystyisi hoitelemaan nuo 5 kanaa.
Joo, kyllä, tietysti. Tässä onkin sellainen juttu, että vain yksi noista on oikea kukko. Ne neljä muuta on niitä rotareita. Näin vaimoväestä puheen ollen, eräänä päivänä vaimoni tuli kotiin. Ihmettelin, missä hän oli viipynyt niin pitkään. Hän sanoi, että kuule, minä tapasin tuolla kaupungilla sitten törkeän miehen. Se oli uskomattomin mies, mitä olen koskaan tavannut. Se haukkui minut, silmät ja suut täyteen ja niin hävyttömin sanoin. Uhkaili vielä oikeuden käynnilläkin. Se oli jotain hirveätä. Se oli jotain hirveätä. No, minä sanoin, mitenkä sä nyt häneen sitten törmäsit? Miten törmäsit sellaiseen mieheen? Törmäsin tuolla meidän autolla. No välipä tuosta, autoja tulee ja uusia myydään. Niinpä myöskin erääseen leipomoon oli ostettu 3 uutta pakettiautoa. Ne seisoivat siinä tamperelaisen leipomon pihamaalla. Leipurit katselivat sitten ikkunasta niitä siinä. Ja eräs leipureista sanoi, että se on sitten merkillisen hoopo, tuo meidän direktööri. Kun se on maalauttanut tuohon pakettiauton kylkeen noin mahdottoman ruman miehen kuva. Miehen niin, ja siinä on kyllä leipälapio kourassa vielä. Tule nyt katsoa, miten hulluksi tuo meidän direktööri on tullut. Toinen tulee ikkunaan ja sanoo, että ole niin hitossa, hiljaa. Sehän on juuri meidän johtaja, joka istuu siinä auton ikkunan ääressä rattikourassa. Hellström ajeli ilomielin vanhalla autollaan. Hän ajatteli, että eipä tässä nyt vaan niin kiirettä ole, etteikö se tälläkin ennättäisi asioita toimittaa. Ja kuinka ollakaan, erään kerran hän joutuu ratsiaan. Poliisi tarkastaa valot. Ei toisella puolella toiminut mitään, ei jarruvalot, eikä vilkut, ei mitkään. Silloin poliisi aivan tuohtui ja sanoi, että kyllähän tämä on hirveä. Tämä on aivan hirveä, tätä ei voi ainakaan autoksi sanoa. Herra josta, kuinka se on hyvä asia, kuulkaa herra konstaapeli. Se on sitten hyvä asia, että niin on nimittäin, ei minulla olisi ollut autona jo korttiakaan. Lampinen käveli vastaan tässä yhtenä päivänä ja sanoi, että missä sinä olet ollut, kun ei ole tavattu useampaan kuukauteen. No, olenpahan ollut vähän matkoilla, sanoin minä. No kerro ihmeessä, miten kummassa. No se kävi vaan sillä tavalla, että minä olin tulossa autolla Porvoosta ja oli semmoinen vesisateinen ilma ja tiekin oli liukas. Ja kuule yhtäkkiä, kun mä siinä huomaan, niin mun edessäni ajaa jököttää suuri kuorma-auto. Ajaa vaan siinä ihan nokan edessä, kuule. No, minä yritän antaa sille merkkiä, että mä lähden ohittamaan. Minä yritän antaa sille valonmerkkiä. Mä yritin antaa sille äänimerkkiä. Mutta ei, juuri kun mä lähden ohittamaan sitä vasemmalta, niin jukolalta se ajaa siihen eteen. Se on siinä ihan edessä. Kura tulee silmille vaan. Se oli kauhea tilanne. No minä pääsin sitten lopulta sieltä kotiin jotenkin. Ja seuraavana päivänä, kun mä soitin poliisilaitokselle, mä sanoin kovat sanat. Mä selostin tilanteen, että se on sikamaista, että tuolla tavalla vaarannetaan ihmisen elämä. Ja jos ei nyt omasta hengestä välittänyt, että minun henkenihän siinä oli koko ajan vaarassa. Ja soo, sanoi se poliisi siellä. No ettekö panut merkille, mikä oli sen auton rekisterinumero? Kyllä. Kyllä on, tallessa on. Se on Aru 631. Aru 631. No sitten löytyy pian sekä auto että sen kuljettaja. No se on hyvä. Ja linnaan vaan, seutulaan vaan, taka jonnekin niitä, ainakin kovat sakot. Tämä on hirveä tilanne. No, tämä taitaa nyt olla sellainen juttu, kuulkaas, että tämä on meidän poliisilaitoksen hinausauto ja te olette juuri se herra, jonka auton pojat pelastivat sieltä ojasta Porvoontien varresta ja hinasivat Helsinkiin. Tulkapas käymään tällä laitoksella. Niin että siltä reisultahan minä tässä nyt olen palaamassa. No jos on autoista vastusta, niin kyllä on noista autokorjaamoistakin väliin. Tosin korjaamon miehet itsekin näkevät painajaisia, paitsi varaosista ja muista epäonnistumisista, niin saattaapa siinä olla sellainenkin uni mielessä, että on lähtenyt henki pois. Niinpä kerran tämä tuttava autokorjaamon esimies näki sellaista unta, että hän oli kuollut.
Ja hän siinä sitten saapui taivaan portille, jossa pyhä Pietari seisoi kaikessa komeudessaan. No hän sanoi, että häneltä pääsi aivan itku. Voi hyvänen aika, hän on vielä nuori mies ja liikekin menee aika mukavasti ja on vaimo ja on pieniä lapsiakin, niin hän sanoi Pietarille, että armahtakaa, armahtakaa, kun minä olen vielä näin nuori. Minulla pitäisi olla vielä elinvuosia jäljellä. No joo, malttakaahan hetkinen, sanoi pyhä Pietari hänelle, avasi kirjansa ja alkoi laskea sieltä. Jaaha, jaaha. Ai, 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 kyllä tämä on, että kuulkaa sillä tavalla, että te olette noin niin kuin teoriassa ainakin 100 vuotta vanha, jopa hyvän joukon ylikin. Minäkö? 100? Hädin tuskin 30. Niin, niin, mutta jos lasketaan yhteen kaikki ne tunnit, joilla te olette autonomista ja velottanut, niin kyllä tästä menee toiselle 100:lle menee, toiselle 100:lle menee. Kyllähän sitä nykyään kelpaa autoilla, niin on hyvät tiet ja on mukavia bensa-asemia, huoltoasemia ja niissä on kaiken näköistä kahvioa ja ruokahuonetta, jossa voi ravita vähän tuota matkan aikana itseään. Seisoinpa tässä yhtenä päivänä Hämeenlinnan tien vieressä baarissa, kun siihen yhtäkkiä tulee nuori mies takaisin ja sanoo, että kuulkaa, teillä on omituisen makuisia voileipiä. Mitä? Omituisen makuisia voileipiä. No hyvin omituisia minusta nuo teidän voileivät. Onkohan ne varmasti aivan tuoreitakaan? Kyllä, sanoi tämä baarityttö loukkaantuneena. Varmasti ovat tuoreita voileipiä. Hyvänen aika, katsokaa nyt, ne säilytetään tässä kylmäkaapissa, niin kuin näette, lasin takana. Ja sitä paitsi, joka ikinen voileipä on erikseen kiedottu tällaiseen tuorekelmuun. Mitä? Kelmuun? Oliks niissä joku kelmu päällä? No oli sitten se heti sanonut. Niinhän se on, että pensaissa ja puskissa saattaa tapahtua yhtä ja toista, niin kuin suomalaisen elokuvan heinälatokohtauksissa. Kävelinpä kerran aikani kuluksi pyynikillä, ihailin siinä maisemia Pyhäjärvelle ja istahdin hetkeksi eräälle penkille jalkojani lepuuttamaan. Kuinka ollakaan siinä yhtäkkiä läheisestä puskasta kuului kaiken näköistä ritinää ja rutinaa ja kummallisia ääniä ja minä ajattelin, että mikähän, onko siellä jänis, mutta eihän se nyt voi pyynikillä jäniskään juoksennella. Ja niinpä näistä kysyin oikein huolestuneena, että mitäs siellä tehdään? Otetaanko sieltä henkeä joltakulta? Haloo, otetaanko henkeä? Pitkään aikaan ei kuulunut yhtään mitään. Sitten vieno, tytön ääni vastasi sieltä. Ei, ei oteta henkeä. Pikemminkin päinvastoin. Palasin tässä eräänä päivänä uimastadionilta ja kävelin kotia kohti siitä Töölönlahden ohitse ja satuin paikalle, kun siinä oli joku nuorehko, hauskan näköinen mies, pökertynyt siihen, liekko ollut pienessä kaasussa tai mistä syystä siihen rojahtanut. Ja näin sitten, kun joku vanhempi naishenkilö rientää sinne ja aivan niin kuin ensiapukurssin käyneenä laskeutuu siihen polvilleen miehen viereen ja ryhtyy antamaan suusta suuhun menetelmällä tekohengitystä tälle. Hän vetää henkeä ja puhaltaa ja painaa rintalastaa ja puhaltaa, vetää henkeä ja minä katselin, se oli niin mahdotonta reuhtomista, että minun kävi jo mies parkavallan sääliksi ja sanoinkin sille naiselle, että minä en usko, että tuo tekee tuolle miehelle hyvää. Muija veti vaan henkeä ja sanoi välissä, että voi olla, että ettei hälle, mutta kyllä mulle vaan tekee hyvää. Naisvelta saa usein odottamattomia vastauksia. Eräs tuttavani lastenvalvoja muuten Pohjanmaalta kertoi seuraavan tapauksen. Siellä oli eräässä talossa tytär, jolla oli jo 3 aviotonta lasta. Ja kun hän sitten virkansa puolesta meni sinne tiukkaamaan, että kuka on lapsen isä, että pitäisi saada elatusmaksut perittyä. Kuka on kunkin isä? Jaa, sanoi tytär vaan, ei sitä tiedä, ei sitä tiedä, eikä niiltä varmaan mitään elatusapua saa. Että kyllä hän on sitä mieltä, että kyllä näille lapsille pitäisi elatusapu antaa noista tulvavahinkorahoista. Mitä? Ihmetteli lastenvalvoja, miten niin tulvavahingoista?
No katsokaa nyt, kun se on aina keväisin, niin mahdoton tulva tässä juuri meidän kohdalla. Niin tässä mäessä kaikki rekat pysähtyy sitten ja tulevat meitille yöksi. Meidän firmaan tuli uusi konttoripäällikkö töihin ja hän oli ilmeisen salskea mies, koska konttoritytöt katselivat häntä aika pitkin silmäyksin pitkien silmäripsiensä alta ja kohensivat tuon tuostakin asuaan ja kampaustaan ja meikkiään aina, kun konttoripäällikkö meni ohi. No, sitten kerran eräänä päivänä satuin yllättämään tytöt. Ne ikkunasta katselivat kieli pitkällä ja sanoivat, nyt konttoripäällikkö tulee, nyt konttoripäällikkö tulee. Kyllä on, kuulkaa tytöt, niin, että meidän konttoripäällikkö on vielä poikamies. Onko se vielä poikamies, ai kuinka ihanaa, sanoi siihen Liisakin. Mistä sä tiedät, että se on vielä poikamies? No kato nyt, se tulee töihin joka aamu eri suunnalta. Poikamies sitä olin minäkin siihen aikaan, ai ai ai. Ja kerran ajattelin sitten tutustua johonkin kivaan tyttöön niin sanotulla uudella tavalla ja panin kirjeenvaihtoilmoituksen lehteen. No sieltähän tulikin muutamia vastauksia ja eräs kirje oli oikein kaunilla käsialalla kirjoitettu ja sen alla luki Mimosa. Nimimerkki Mimosa. No, jatkoimme kirjeenvaihtoa aikamme ja kuten tavallista tällaisen kirjeenvaihdon kanssa käy, päätetään lopulta tavata. Ja niinhän mekin teimme treffit sitten tuonne kolmen sepän patsalle. Siihen minä menin odottamaan sinne sovittuna aikana ja katselin, että kukahan se tyttö on ja minkä näköinen on tämä romanttinen Mimosa. Siinä kulki nättiä tyttöä ohi, kuka meni Stockmannille, kuka jäi siihen kahville, kuka poikkesi vanhalle ylioppilastalolle ja ei vaan näy sitten sellaista, joka olisi niin kuin tullut mitään puhumaan tai antanut mitään merkkiä. Joku akka siinä kierteli kyllä, mutta minä olin, se on joku kukkien myyjä, enkä kiinnittänyt häneen mitään huomiota, kunnes hän siinä aikansa kaarreltuaan tuli sanomaan, että oletteko te se herra, jonka kanssa minun on ollut kirjeenvaihdossa? Mitä sanoin minä? Oletteko te nimimerkki Mimosa? Mitä? Oletteko te nimimerkki Mimosa? Joo, minä olen Mimosa, niin. Mutta voitteko puhua vähän kovempaa? Minä en olisi ikinä uskonut, että te olette nimimerkki Mimosa. Häh? Sanoi akka. En olisi ikinä uskonut, että te olette Mimosa. Oletteko te vielä huono kuulonenkin? Häh? Mikä te sanotte? Sanoi akka. Tämähän on ennen kuulumatonta. Tämähän on suorastaan kohtalon ivaa. Viva? Sanoi mummu. Kohton kivaa, kohton kivaa. Elinvoimaa löytyy ihmisistä vielä myöhemmälläkin iällä, eli varhaisvanhuudessa. Kerran olin 90-vuotiaan mummoni syntymäpäivillä ja siinä sitten, kun olin onnitteluni suorittanut ja kahvit oli juotu ja olin aikeissa lähteä poisin, sanoin, että toivottavasti minä voin tulla taas tätiä onnittelemaan, kun täti täyttää 100 vuotta. Ai silloin. No eiköhän se käy, kun sä olet sentään vielä noin terve ja reippaan näköinen. Näillä samoilla syntymäpäivillä tämä pirteä vanhus kertoi tyttärestään, joka oli mennyt naimisiin ja nuoret tekivät siinä lähtöä sitten kuherruskuukautta viettämään ja mummu oli siinä portilla saattamassa ja itkuhan siinä melkein tuli silmään hänelle, kun tytär täytyi luovuttaa vieraan miehen hoteisiin. Mummu sanoi kuitenkin siinä, että no niin, nyt mulla ei ole mitään muuta toivomusta kuin, että 9 kuukauden kuluttua minä olisin iso äiti. Voi voi äiti, rakas, sanoi tytär. Kyllä sinä olet sitä jo 6 kuukauden kuluttua. Thank you.